kuinka laaja hanke täällä Hartolassa on käynnissä? Hartolassa on käynnissä noin 25 kilometrin mittainen kaapelointi. Eli Elenian säävarma hankkeena. Ja hanke lähtee aina tuolta Hartolan sähköasemalta. Ja kaapelireitti kulkee valtatie 4 vartta pitkin ja kurvataan tuossa Vuorenkyläntien kohdalla. Ja mennään Vuorenkyläntien vartta pitkin aina tänne laskettelukeskukselle asti. Ja kaapelireitti päättyy tuonne Ilmatarvintin tuulivoimalaitokseen. Onko tässä yhteistyökumppaneita? Yhteistyökumppaneena hankkeessa on DNA. DNA tulee lähes koko matkalle samaan kaapeliojaan Elenian kanssa. Ja he parantavat tällä heidän toimitusvarmuutta ja laajakaista liittymiä tänne syrjäseudulle. Mitä erityispiirteitä tähän hankkeeseen kuuluu? No erityispiirteinä voidaan sanoa ehkä se, että tässä tehdään Ilmatarvintin liittymiskaapeli koko matkan samaan ojaan. Ja kaapelireitti on määräytyy, tai no, kaapelireitti tehdään tähän jakeluverkon rinnalle aina Hartolan sähköasemalle asti. Milloin täällä pitäisi olla valmis? Kohteen valmistumispäivämäärä on toukokuussa 2015.